toi Otaniemen osteri, senhän on suunnitellut Alvar Aalto, joka, ja se osteri on käsittääkseni aika paskan näköinen. Ja sitä ei niinku haluta purkaa tai mitään. Eikä vähän outoa. Se on vähän sama kuin niinku, ei haluta vetää vessaa, koska siellä on Beethovenin paska. Te kun olette aika fiksua porukkaa, niin onko teistä kukaan laskenut, että millä todennäköisyydellä voit joutua puukotuksen uhriksi Teekkarikylässä? Nolla hypoteesia, et voi joutua puukotuksen uhriksi, ei voi enää hylätä. Et siinä on teille matikkavitsi, vitun mulkut.